Tervetuloa Leivonmäen kansallispuistoon. Lähdemme liikenteeseen Harjulahden parkkialueelta, josta suuntaamme yhdysreittiä kohden Kirveslampea ja sieltä edelleen Harjujärvelle, josta löydämme laavupaikan ja pidämme siellä pienen tauon. Tästä etenemme kohden Kirveslammen kierrosta ja edelleen jatkamme samaa yhdysreittiä takaisin. Matkaa tulee noin 10 kilometriä. Keskisuomalaisen luonnon pikkujättiläiseksikin kutsutulle Leivonmäen kansallispuistolle ovat ominaisia erityisesti suot, rannat ja harjumetsät. Melko suppealla alueella on luonnonarvoiltaan todella monipuolinen kokonaisuus. Puisto soveltuu hyvin koko perheen retkikohteeksi sekä opetukseen ja ympäristökasvatukseen. Yhdysreitillä retkeilijä kulkee pitkin pitkospuita useamman suon läpi. Reitin alkupäässä on moninaista luontoa, on rantalehtoa, kuivaa kangasmetsää ja tietysti näitä jylhiä harjumaisemia. Joo, meikäläinen on hankkinut erämiestaitonsa kuuluisien salametsästäjien keskuudessa tuolla itäisemmässä Suomessa. Muuan sukulainen tuli siitä kuuluisaksi, että hän on tiettävästi ainoa ihminen, joka on puskenut hirveen kuolleen. Tämä tarina on tosi. Retkeilijöiden kannattaa havainnoida eläinten maastoon jättämiä jälkiä. Esimerkiksi kanahaukat nyppivät saaliltaan höyhenet ja jättävät ne maastoon. Hirvieläimet tekevät puunjuurakkoihin reviirimerkkejään. Ja putoilevat kaarnanpalaset kielivät siitä, että alueella pesii tikka. Nyt ollaan Harjujärvellä. Ja täällä Harjujärvellä haluamme esittää teille tämmöisen erikoisuuden. Kyseessä on tietysti kuksa, mutta erikoisuus tässä on sitten tämä perä, josta löytyy puu. Ja tätähän voidaan sitten käyttää mihin tahansa tavaroiden availuun ja muuta tällaiseen täällä taukopaikalla ja vaikka kalojen perkaamiseen.
Retkeilijöiden on hyvä muistaa oma etikettinsä, eli avotulen teko metsäpalovaroituksen aikana on ehdottomasti kielletty, kuten myös tietysti roskaaminen. Luontoa kunnioittava retkeilijä vie roskat mukanaan tai sijoittaa ne niille tarkoitettuun jäteastiaan. Huomioikaa, että retkeilijöiden liikkumista on rajoitettu Haapasuon alueella rajoitusajalla 15.4.–15.7. lintujen pesimisen vuoksi. Niin, täällä Leivonmäen kansallispuistossa niin näkee paljon näitä jääkauden jälkiä. Täällä on paljon tämmöistä harjumaisemaa ja luontaisia vesitehtaita niin sanotusti. Täällä on myös paljon suota. Täällä on erilaisia luontotyyppejä. Löytyy kuivaa kangasmetsästä, tuoretta kangasmetsää ja tietysti ihan tommosia rantalehtoja. Kaiken tämän suon ympärillä ja järvien ympärillä olevan kansallismaiseman uumenissa. Tässä me ollaan nyt Eräjorma Jannen kanssa matkaa tehdään ja käykäähän itseämme subscribeamassa Twitteriin @pepenluonto nimimerkin postauksia katsomaan, niin näette näitä erävideoita vähän enemmänkin. Jatkellaan tässä nyt näitä eri kierroksia, eli tässä on nyt ollut Harjujärven kierrosta ja seuraavaksi on Kirveslammen kierros. Puiston eteläosaa hallitsee Haapasuo, joka on eteläisen Keski-Suomen merkittävin luonnontilainen avosuo. Haapasuo on tärkeä linnuston ja suokasvillisuuden suojelualue. Perhoslajistoltaan se on ainutlaatuinen. Suolla lepattelevat muiden suoperhosten joukossa myös harvinaistuneet rahkahopeatäplä ja muurainhopeatäplä. Retkipäivä alkaa tässä nyt olla päätöksessä ja tässä on vielä viimeinen 3 kilometrin patikointi edessä takaisin tuonne parkkipaikalle. Tää Leivonmäen kansallispuisto on ollut kyllä todella rauhallinen paikka ja täällä on saanut retkeilijä mennä ihan yksinään, että ei täällä muita retkikuntia ole näkynyt. Ollaan oltu ainoita nyt täällä reitillä tänään. Muistakaahan sitten kirjautua Twitteriin, meikäläisen Twitter-tilille. Sinne niin, se on @pepenluonto.
Ja sitten näitä lisää retkivideoita ja retkiaiheisia juttuja löytyy tietysti osoitteesta www.retkipaikka.fi. Toivotetaan taas katsojille tässä hyvää loppuiltaa ja me tosta tämä viimeinen ponnistus tehdään ja tavataanpa taas sitten uusien seikkailujen parissa.